Tervepä terve. Viime kerralla käytiin läpi se, oliko yhdistyksen pöytäkirjat kokouksen kulun mukaisia, kuten käräjäoikeus oli todennut. Mutta minun esittelemät asiapaperit osoittivat, että käräjäoikeuden tuomio oli väärä. Käräjätuomari oli kirjoittanut virheellisen tuomion. Nyt käsitellään tätä Juilan asiaa. Tässä osioissa selviää, kuka on Juila. Tai keneen käräjäoikeus, käräjätuomari Kirsi Huotari sanoi olevan Juilan. Tämä on oikeuden päätös, että kuka on Juila oikeuden mielestä. Minä en ole koskaan puhunut, että kuka olisi Juila. Mutta käräjäoikeus päätti, että kuka on Juila. Ja tämä itse asian omainen myös väitti, että hän on videon Juila. Nyt käydään nämä asiapaperit. Ja osoitan, etten ole koskaan maininnut tätä henkilöä Juilaksi. Kuten käräjäoikeus on valheellisesti tuomion kirjoittanut minun sanomeen, että tämä kyseinen henkilö valehtelee rahaa vastaan. Katsotaan ensin, mitä tämä asianomainen henkilö on kertonut totuusvelvollisena esitutkinnassa. Ja sen jälkeen katsotaan, mitä hän on kertonut käräjäoikeudessa todistelun tarkoituksessa kuultaessa. Näin se on kertonut tämä kyseinen henkilö esitutkinnassa. Käytänpä sitä läpi, mitä hän on kertonut. Tämä Juila on tehty muistuttamaan minua. Kaikki, jotka katsovat videon, pystyvät yhdistämään Juilan minuun. Katsokapa tuossa videolla, että muistuttaako se tätä kyseistä henkilöä. Sitten se sanoo, että minä olen toiminut puuala yrittäjänä Varpaasjärvellä. Hän viittaa videoissa juurikin puualaan, yrittäjyyteen, hallituksen jäsenenä. Hän mainitsee useaan kertaan Lamelkon osakkeista, joilla hän viittaa minuun. Mitenhän se voi viitata Lamelkon osakkeet tähän kyseiseen henkilöön? Sitten se tässä sanoo, olin kunnallisvaaleina ehdokkaana 95. On tehnyt videolle Juilan vaaliehdokkaaksi. Hänellä on numero 4. Juilalla oli numero 04. Joka ei ole kenenkään numero. Sitten sanoo vielä, että valheet on jäänyt takaa taskuun. Ja paikallisessa lehdessä ollut juttua hänestä. Ja sitten tässä sanoo, hän kuvasi minua vaalitapahtumassa ilman lupaa. Olin torilla vaalitapahtumassa ja kuvasi tapahtuma autostaan. Kuvaus on otettu pääasiassa minua kohden. Tästäkin voi yhdistää Juilan ukeen esittävän minua. Mitenkä se voi Juila esittää kyseistä henkilöä, kun kuvataan vaalitapahtumassa? Vaalitapahtuma ei tarvitse kysellä lupia. Ja vielä videot halventaa häntä. Hän väittää minua valehtelijaksi. Hän kysyy videolla, paljonko olen saanut, kun valehtelen. Ja vielä ihmistenkin on kuullut puhuvan siellä videoilla, että olen yrittäjänä nämä valheelliset tiedot ja minun väittäminen valehtelijaksi voi vaikeuttaa yritystoimintaani. Katsotaanpa se video sitten, niin väitetäänkö siellä tätä kyseistä henkilöä valehtelijaksi. Mitähän tuolla oikein on? Hehehehe
takaa taskussa tällä miehellä. Oletko sinä yrittäjä ehokas vai kenenkä on? Minä olen kaikki ehokas, myös yrittäjä. Justissa perusti uuden yrityksen, Juilan valehtelu TMI. Katsotaan, näkyykö teillä ihmisiä. Kyllä niin valehteli, että olla ja voi. Että kuultiin todistajia. Paljonkohan oli siitä vallensa saanut? Sanoppa paljonko saat, kun valehtelit. Ja miten sulle luvattiin. Jutellaan sitten lissee tuolla. Sitten käräjäoikeus on kirjoittanut näin. Tämä on kertonut todistelutarkoituksessa kuultaessa, että hän oli vuoden markkinoilla havainnut keskustellen kovaa äänisesti jonkun toisen henkilön kanssa. Ja seuraavana vuonna oli hänet valittu talousjohtajaksi. Hän oli tuolloin saanut tietämään Imusen ja Eskelisen välisestä välikohtauksesta. Vielä kertoo käräjäoikeus kirjoittaja. Ukkonen oli paiskannut näitä kättä sovinnon merkiksi. Tilanne oli kuitenkin tuon jälkeen vain pahentunut. Ukkonen ei kertonut, että mitenkä se oli pahentunut. Ja 230 henkilö on kommentoinut videota suoraan. Erityisesti kunnallisvaalia, joissa Ukkonen oli ollut ehdokkaan aikaan, ihmiset olivat hänelle heidelleet, mitäs tänään valehdellaan. Lisäksi videoissa puhutaan Juila Ukkosesta ja viitataan hänen omistamansa sahayritykseen. Ukkonen on joka... Videot ovat koko ajan Ukkosen mielessä ja hän pelolla odottaa, mitä videoissa seuraavalla kerralla on. Jonsan saha on ainoa yritys, joka Ukkosella on. Eikä hän koskaan ottanut rahaa vastaan valehtelusta. Näin oli käräjäoikeus kirjoittanut. Kuunnellaanpa sitten, mitä tämä Ukkonen itse kertoi käräjäoikeudessa. Asianomistaja Ukkonen ja Karhinen, olkaa hyvä. No niin, Ukkonen, tämän kerrotte, miten te tulitte tämän asian kanssa tekemään? No, siinä on 2017 markkinoilla. Minä näin tuota, siinä ennen lipun meni alakuva, ennen yhdessä meidän pulpettia siihen portille ja siinä tuota, Alko Immonen ja eräs sitten tuota, tämän Anna Eskelisen, niin kuin nyt sanoo, tytön vaarata. Ennen häntä sanottaa, niin he keskustelivat siinä kova äänisesti ja tuota, no, minä läksin sitten, kun olin omalle työpaikalle sinne lipun myyntiin varmasti ja sinne toiselle puolelle. Ja tuota, sitten en nyt tästä tilanteesta kuulu sitten sen koomin. Sitten seuraavana talvena, kun minut nimitettiin seuraavaan hallitukseen talousjohtajaksi, niin olin sitten, olisiko ollut huhtikuun kokous ehkä, niin vielä sitten sain kuulla, että on niin kuin tämän Immosen ja Anna Eskelisen kanssa ollut sitten tämä jupakka. Ja tuota, no, siitä minä sain Kauko Immoselta näin sähköpostin, niin sitten, että on nyt hallituksessa, niin älä puutu mihinkään asiaan. Onkään sitten kuinkaan siinä, että et joutu syytettyjen renkille, joten niin siinä luki. Ja no, sitähän nyt ei sitten itse, kun oli hallituksessa, niin tuota, käsitelty kokouksessa sen kummemmin, ennen kuin sitten Mikko sai pidettyä tämän ylimääräisen kokouksen silloin elokuun 19. Ja vielähän sitten tuota, Alko tuli ja meitä oli siellä hallituksen jäseniä paikalla. Mutta siellä nyt annettiin Kaupan selostusta nämä omat tapahtumat. Siellä oli oikarin käyti pöytäkirjoja. Mä Eskelisen kanssa hän niitä esitteli muun muassa. Ja sitten oli tämä 7 sekunnin aikajana. Riikas oli myös siellä. Ja tuota,
no, aikamme siinä sitten vängättiin niistä asioista ja minäkin siinä silloin puheen pidin että Alkolle siinä sanoin, että koitetaan nyt unohtua tämä asia ja kyllä ajattelin henkilöltä, ketä olet loukannut ja paikkaa meni ja sitten me kuitenkin siinä loppuvaiheessa tästä vastattiin nämä kaikkien kesken, että on asiat sovittu. Sovittu sitten tältä osin, mutta eihän siinä sitten loppuun niin käynyt, että se vaan sitten jatkuu siitä ja paheni vielä edelleen. No siinä se ukkonen kertoi, mitä hän oli markkinoilla ollut näkevinään. Hänenhän olisi pitänyt kertoa sitä kunnianloukkauksesta, miten häntä on kunnianloukattu. Hän puhui vain markkinoista. No, sitten alkoi tulla niitä videoita, niin miten te saitte tietää ja miten vaikutuksia näillä videoilla on? Minulle kertoi siitä ilmoisen sukulaismies, että hän on ruvennut tekemään tämmöisiä videoita. Siinä oli alussa ihan näitä muista asioista nämä videot, mutta sitten siinä niitä seurailin, niin sittenhän siinä tuli näitä lupivideoita ihan jo aika lailla alkuunsa. Ja siinä kyllä kovin mieltä yleisellä aatokset ollut, kun niitä rupesi sitten tulemaan sanottua viikon kahden viikon välein. Ja itsekin sitten niissä rupesin siinä 20 syksyllä. Oli ihan semmosia rikosjaksoja, ne ei ole kyllä tähän merkattu, mutta ne oli melko kauheita katsottavata verrattavissa ihan mitä siinä nyt oli. Tänään niin katsottiin, missä hirressä roikui ja siinä ruoskittiin vastaavanlaisia. Tavallaisia videoita oli siinä syksyllä ja niitä on ollut niitä minun omia rikosjaksoja. Niitä on tällä aina, että on ihan päähävissä ollut kyllä ihan kunnolla niissä videoissa. Tuossa se ukkonen puhuu, että on vaikka mitä erikoisjaksoja ollut ja ollut kaaheita katsottavuun, mutta kun sinä aluesyyttäjä Rissasen syyte, mutta kun siinä aluesyyttäjä Rissasen haatehakemuksessa oli vain kaksi videota, Juilan tunnustus ja kuntavaalit. Tämähän ukkonen puhuu ihan muista asioista kuin siitä, mitä haastehakemus koski. Sitten on syyttäjälläkin kysyttävä. Kuunnellaan, mitä syyttäjä on kysynyt. Anteeksi nyt keskeltä, minä en saanut vastausta siihen, että mitenkä tämä Juila nyt sitten liittyy teihin tai... Joo, no siellähän oli niissä alakukuvissa ihan tämä videossa, että Juila Kukkonen. Ja puhutaan LC Varkaisjärven hallituksesta. Olin hallituksen jäsenet ollut tässä varmaankin nyt 3 kautta ainakin putkeen, eli on palautunut siitä 18. kesällä on palautunut minun kautta ja olen edelleen hallituksen jäsen ja talousrahastonhoitaja. Siitäkin on puhetta, että on rahastonhoitaja, talousjohtaja niillä videoilla. Muita ukkosia sillä ei ole hallituksessa ollut sinä aikana. Ja siellä viitataan muun muassa minun omistamaan yritykseen Jonsan Saha Oy, tämä Juilan Saha, siellä on erilaisia yrityksiä ollut niillä videoilla. Siinä nyt on ihan eri. Ihmiset on kyllä heti silloin alussa jo tullut sanomaan, että olet käsin videoilla. Tässä tämä ukkonen sanoo, että Jonsan Saha ja Juilan Saha. Ei se sama asia ole, jos videolla on Juilan Saha ja Jonsan Saha ukkosena, niin ei niitä voi yhdistää, että siinä puhutaan ukkosesta, koska Jonsan Sahasta ei puhuta mitään. Vaan ukkonen sanoo, että hänellä on Jonsan Saha. Missään kohtaa ei videolla puhuta, että Jonsan Sahasta tai
Markku Ukkosessa. Tämä on ihan Ukkosen keksimää satua, mitä se puhuu käräjäoikeudessa. Tässä se Ukkonen sanoo, että vaikka Kauko puhuu Juilasta, niin mitenkä se voi mieltää sitten, että hän puhuisi Markku Ukkosesta. Tämä Ukkonen tässäkin valehteli. Sitten syyttäjä. Kerrotte, että teillä on toi Jonsan saha-yritys, joo, jonka toiminnassa olette mukana, niin onko teillä muuta yritystoimintaa? Ei ole muuta. Eli kun tuolla videossa esitettiin tämä väite, että on perustettu valehtelu TMI, niin tällaista, mikä sen? Ei ole. No sitten tuossa videossa oli myös tällainen väite, että Juila on ottanut rahaa vastaan valehtelusta, niin onko tällaista tapaa? Tässä tämä aluesyyttäjä Ristanen valehteli, kun kertoi, että sitten tuossa videossa oli väite, että Juila on ottanut rahaa vastaan valehtelusta. Onko näin tapahtunut? Videolla ei kerrottu, että Juila on ottanut rahaa vastaan valehtelusta. Videolla ainoastaan kerrotaan näin. Paljonko lieni siitä valleesta saanut? Sanoppa paljonko sait, kun valehtelit. Juilalta kysyttiin tällä tavalla. Ei kysytty, että paljonko olet rahaa saanut, vaan paljonko lienet valleessa saanut? Sanoppa paljonko sait. Syyttäjä väitti, että videolla oli väite, että Juila on ottanut rahaa vastaan valehtelusta. Näin syyttäjä esitti väitteen. Todellisuudessa sanotaan näin. Paljonko lienet sitä valleessa saanut? Sanoppa paljonko sait, kun valehtelit. Ei sanota, että Juila on ottanut rahaa vastaan valehtelusta. Milloin sitä lähettää sinne pokroviin? Joko se on selvinä? Ei taida olla tässä miehessä kunnallisvaali ehokkaus, kun Pokrovi vankileiri on oottamassa. On tässä semmoinen kunnallisvaali ehokas tässä Juilassa. Takataskuun jäänyt valhe. Ootko sinä yrittäjien ehokas vai kenenkä on? Minä olen kaikki ehokas. Myös yrittäjä. Justissa perusti uuden yrityksen. Juilan valehtelu TMI. Ja tuolta hän näkyy siellä ihmisiä, että kuultiin todistajia. Paljonkohan oli siitä valleessa saanut? Sanoppa paljonko saat, kun valehtelit. Ja miten sulle luvattiin. Jutellaan sitten Lissee tuolla. Sitten Airaksinen, olkaa hyvä. Joo, kiitos. Kerroitte tuossa juuri, että kaikki nämä henkilöt on ollut teille tuttuja, jotka on teille jotain näistä videoista puhunut. Ja että sitten viime vuonna niin kun jossain vaalien yhteydessä olisi sitten joku tullut teille sanomaan, että mitä tänään valehdellaan. Eli tämä on ilmeisesti tuttu henkilö. Millä lailla hän on tämän niin kun sanonut, että onko tämä niin kun leirillä sanottu sitten, että tämä on vitsi? No, sitä voi tietysti kokea sen, että se oli semmoinen heitto, mutta kuitenkin. Mitä mieltä te olette, että uskoko joku, että te olisitte niin oikeasti jotakin parantanut tai muuten teitte väärin? No ei pysty kaikista sanomaan, että mitä on katsonut, että mitä mieltä he ovat, mutta kuten moni muukin on sanottu niistä kommenttiosioista, niin aika moni siellä uskoo sitten nämä jutut, että varmaan siellä on niinku vastenkaan. Kommenteista te nyt puhutte? No niistä kommenttikentistä, mitä näette videoiden alla on sitten. Elokuun 2019 kokouksesta. On monta kertaa sitä käsitelty tänään, niin miten se tämä Immosen kuuleminen nyt tapahtui tässä asiassa silloin? Äsken minä kerron. No, tapahtuiko se kokouksessa se kuuleminen? No, tämä oli ihan hallituksen kokousten pöytäkirjassa lukee. Siinä ensin kuultiin Kaupan Immosta, sitten käsiteltiin ne muut asiat, mitä siinä pöytäkirjassa lukee. Mä voidaan näissä kokouksissa menetellä, on joku vieras siellä puhumassa. Asiat käsitellään ensin ja sitten käydään muut asiat sen jälkeen.
samasta sihteeri. Sitä en osaa sanoa Janne, mehän ei ollut paikalla sinne. Tiettiin varmaan. Mutta kuka kriisittäisi kaiken käsityksen. Ja onko vielä täsmennettävää? Muutama. Eli videolla, jossa kuvattiin tätä Juila-hahmoa tekemässä tätä vaalityötä, niin oli näitä Lamelkon osakkeita, niin osaatteko te näistä kertoa mitään, että onko tämä tuttu tämä Lamelko? Niin, no nämä nyt ei niin oikeasti esittänyt mitään osakkeita, ainoastaan puutavaramerkintöjä ne laput taisi olla, mutta olen tehnyt siis yhteistyötä Lamelkon kanssa, ostanut heitä ja minä myyn heille tavaraa ja niin poispäin. Että mitä muuta osakkeita niin oikeasti niin ei ole mitään semmoisia tapahtunut. Joo. No entäs sitten, mitä osaatteko lausua sitten näistä iskulauseista, joita tällä Juilalla oli kädessä niissä videoissa? Joo, siitähän oli se, oliko siinä videolla, että tarvitsisi tehdä jotain, että niin sitä ennen oli Matti ja Liisa tehnyt kirjoituksen, jotain tarvitsisi tehdä, tai mikä se otsikko oli siellä, näkyyhän se jostain sillä papereista, niin se oli hyvin samantapainen kuin oli siinä Immosen nukeella. Joo. Kiitos, mulla ei ole muuta kysyttävää. Onko muilla tarvetta? Katkaista. Ei se tämä ukkonen kertonut, että mitä valheita minä olen hänessä esittänyt. Haasteessa oli, että minä olen esittänyt ukkosessa valheita. Ja itse kertoi esitutkinnassa minun esittäneet hänessä valheita. Ei yhtäkään valheita esittänyt tämä ukkonen, että mitä minä olisin hänestä kertonut. Oli aika haparoiva tämän esitys tuossa. Mutta niin vaan tuomari päätti, että ukkonahan se on siellä Juilama seikkailut. Katsotaan sitten vielä, mitä tässä toriosiossa on tapahtunut. Täällä itse kukin virittelee telttojaan. Vaalikampanjat on käynnissä. Katsotaan, näkyykö Juilaa täällä. Huonot. Hyvä sää kuitenkin on, mutta tuulee vähän liian kovasti. Ja kylmää on. Mutta vapaaehtoisestihan nämä täällä ovat.
pitää tiedä, että nyt kampanjoja. Niin se vaan tuomari näki, että Juhillahan se sillä torillakin oli. Se riitti, kun kysytään, että näkyykö Juhilla torilla. Juhilasta ei puhuta mitään siellä, eikä ukkosesta. Yleinen vaalitilaisuus. Siellä ei lupia tarvita, jos sillä kuvataan. Sillä näkyy olevan entinen Valpasjärven ja Lapinlahden kunnan johtajakin. Hän ei mieltänyt, että hän olisi Juhilla. Näin sitä riittää, kun rupeaa vaan väittämään, että hän on Juhilla. Ja isot rahat tienas siitä. Kyllä tämä on korruptoitunut tämä käräjälaitos. Ei voi muuhun tulokseen tulla. Niin se vaan tuomari päätti. Huotari, että Immonen on väittänyt ukkosen valehtelevan rahaa vastaan ja perustanut valehtelu TMI:n. On tämä kyllä niin läpinäkyvätä tämä tuomarointi ollut, että siinä ei ole tarvinnut todisteita esittää, kun syypää on löytynyt. Etukäteen jo päätettiin, että kuka on syyllinen. Katsokohan tarkkaan tämä video ja nämä asiapaperit, että jos jotain vielä jäi kertomatta ja huomioimatta, niin katsokaa uudestaan. Väitetäänkö videoilla, että ukkonen valehtelee rahaa vastaan? Ja onko hän perustanut valehtelu TMI:n? Sanallakaan ei mainita ukkosesta mitään. Ei sanallakaan. Mutta siitä huolimatta tuomari kirjoitti tuomion. Näin on väitetty. Ei osoittanut millään todisteella, että olisi videolla Juhilla olisi ukkonen. Tuomari kirjoitti valheellisesti tuomioon, että muutti sanoja. Tuomari kirjoitti, että Lupin talousjohtaja on ukkonen. Kun en muista, me siellä sanottiin, että Kulaklubin talousjohtaja. Ei väitetä mitään, että ukkonen on valehdellut rahaa vastaan. Edellä esitetyt seikan huomioiden käräjäoikeus katsoi, että videoille esiintyvä Juhilla on yhdistettävissä Markku Ukkoseen. Ei ole paljon tarvinnut. Käräjäoikeus päättänyt, että kuka se on se Juhilla. Tässä nyt nähdään, että käräjäoikeus on sen asian päättänyt, että videoille esiintyvä Juhilla on yhdistettävissä Markku Ukkoseen. Eli käräjäoikeus tässä vahvistaa, että Juhilla on se ukkonen. Minä en ole sanonut koskaan, että kuka on se Juhilla, vaan olen puhunut Juhilasta. Aloitetaan vasta tämä kuulustelu. Mikä on nimi? Juhilla. Mikä on asema? Talousjohtaja. No niin. Kuulut Lupi-hallituksen, Kulak-Lupi-hallituksen talousjohtaja olet. Ensimmäinen kysymys. Oletko valehdellut milloinkaan? Toistan. Oletko valehdellut milloinkaan? Kyllä olen ja monasti. Mutta nyt te olette hirressä. Haluatteko pitkään olla siellä hirressäni? En tietenkään. Kolkuttaako se Juhilan mieltä? Ei kolkuta. Voin sanoa, että ei kolkuta. Minä olen Kulaklubin hallituksessa ja eikä minun mieltä kolkuta. Hallitus on toiminut niin kuin sen kuuluukin. Mennäpä siihen pääkysymykseen. Salainen agentti olen minä vaan, minulla ei ole tuomintavaltaa.
Aikainen mies kehtaa, uskotko aikainen mies? Ja minä päätän, mitä kirjoitetaan pöytäkirjaan, kuulustelukertomukseen. Aikainen mies, kehtaatti! Lopeta! On siinä aikainen mies. Minä päätän, mitä kirjoitetaan. Astali Renkki tulee pian. Näkemmin, Tasti Daani. Näillä se on yhdistänään. Juila olevan Lupin talousjohtaja. Vaikka videolla sanottiin, että Juila on Kulaklubin talousjohtaja. Ja se riittänä, kun Juila on kunnallisvaaliehdokas. Mutta ei kerro, mikä oli Juilan numero. Juilan numero oli 04. Ja Ukkosen 95. Ja vaaleissa oli 134 ehdokasta. Kuinka on sattunut, että tämä Juila on nimenomaan tämä Ukkonen? Tämä on nimenomaan Ukkonen. 134 ehdokasta ollut. Ei ole todiste pitävä. Yhteenvedon aika tässä jutussa. Minä olen jo monena päivänä tehnyt tätä videota, että tulisi hyvin ymmärrettävä ja selvä piirteinen tästä videosta ja asiapapereilla olen todistellut ja videopätkillä, että mitenkä tämä asia todellisuudessa on. Ukkonen lähti siitä, että minä olen häntä väihtänyt valehtelijaksi. Minä en ole missään yhteydessä Ukkossa väittänyt, että hän on valehtelija. Enkä nimeltäkään ole häntä milloinkaan maininnut videoillani, että hän olisi niissä videoilla esiintyvä Juila. Mut Juila on kuitenkin nyt todistettu, että kuka se on, oli. Käräjätuomarin tuomiolla todistettu, että se Juila olikin tämä Ukkonen hänen mielestään ja Ukkosen mielestään. Ukkonenhan piti pitkän puheensa siellä käräjäoikeudessa kertoen markkinoista. Eihän se markkina-aihe ollut mitenkään hänen rikosilmoituksessaan, että hän on jotenkin liittyy markkinoihin tämä hänen tekemänsä rikosilmoitus kunnianloukkauksesta. Mutta siitä hän kertoi pitkät jutut. Nyt on uusi nimi tälle Varpaisjärven maalaismarkkinoille olemassa ja mietitty tarkkaan. Ne on nyt tästä eteenpäin kulkevat nimellä. Minä en ole sitä itse miettinyt, vaan minä kuulin, että ne on nykyään Tollo-markkinat. Te käyttäkää tätä nimitystä, jos haluatte näistä markkinoista, eli Tollo-markkinat. No nyt minä kerron, mitä se Ukkonen kertoi siellä käräjäoikeudessa markkinoista. Sanoi nähneensä minut ennen 9:00 kovaa äänisesti keskustelemassa talkoolaisen kanssa. Tässä tämä Ukkonen valehteli ja tietoisesti. Minua ei ole Ukkonen nähnyt siellä markkinoilla keskustelemassa kovaa äänisesti, eikä milloinkaan ennen 9:00. Minä olin silloin vielä kotona olin. Minä sitten menin vasta markkinoille myöhässä, kun minulle soitettiin, että nyt tänne jo pitäisi tulla. Eli minä tulin markkinoille 9:00 jälkeen. Olisikohan 9:30 ollut kello. Ja tämä Ukkonen jo kertoi nähneensä minun siellä kovaa äänisesti keskustelemassa talkoolaisen kanssa. Nyt minä voin sanoa kyllä, kun ennen en ole sanonut, että Ukkonen on valehtelija, vaan nyt sen voi jo sanoa, että Ukkonen valehteli käräjäoikeudessa.
totistelun tarkoituksessa kuultaessa. Tämä on fakta. Ukkonen myös kertoi, että hänelle on tullut kommentoimaan 20-30 henkilöä näihin videoihin liittyen. Tämäkin on pitkä vale. Mitenkä on voineet henkilöt mennä kommentoimaan Ukkoselle, että Ukkonen on juilla, koska minä en ole missään maininnut Ukkosin nimeä. Käräjäoikeudessa oli esitetty totisena 2 videota, kuntavaalit ja juilan tunnustus. Ja niissä ei puhuta mitään Markku Ukkosesta. Ja tämä kertoo, että hänelle on tullut kommentoimaan videoista. Eivät ole tulleet. Ja sitten hän myös kertoi, että jotenkin liittyy häneen tämä, kun hän ollut kunnallisvaali ehokkaana. Juilan numero oli 04 ja Ukkosen 95. Onko Juila ollut Ukkonen? Ja sitten hän sanoi, että on ollut Lupin talousjohtaja. Videolla Juilan tunnustus puhutaan, että Juila on Kulaklubin talousjohtaja. Mitenkä se voi olla silloin Ukkonen, jos onko Ukkonen sitten Kulaklubissa hänen mielestään? Ei hän ole Kulaklubissa, kun Kulaklubia ei ole olemassakaan. Mutta näin Ukkonen kertoi käräjillä. Perättömästi. Ukkonen ei kertonut käräjillä mitään, mikä osoittaisi, että minä olisin sanonut häntä valehtelijaksi. Eikä myöskään tuomiossa lue, että näitä Ukkosen väitteet, että ne osoittaisivat minun sanoneen Ukkosta valehtelijaksi. Mennäpä sitten, mitä tämä käräjätuomari Huotari sanoi. Huotari ei esittänyt semmoista väitettä, mikä olisi perustunut tosiasioihin. Käräjätuomari Huotari esitti todisteeksi, mikä liittää videon Juilan Ukkoseen, oli tämä, että Ukkonen on ollut kunnallisvaaliehdokas. Käräjätuomari ei tuomio ole kirjoittanut, että Ukkosen numero oli 95 ja Juilan 04. Nämä jätti pois. Vaaleissa oli 134 ehdokasta. Kuinka voi olla käräjätuomarin mielessä niin, että juuri tämä Ukkonen on se Juila? Ei joku muu kuin 134 ehdokkaasta, vaan juuri Ukkonen on se ollut siinä videolla esiintyvä Juila. Tämä ei ole mitenkään yhdistettävissä. Ja sitten käräjätuomarin Huotarin toinen väite oli, Ukkonen ollut Lupin talousjohtaja. Videolla Juilan tunnustus sanotaan näin, että Juila on Kulaklubin talousjohtaja. Tämänkin käräjätuomari Huotari oli jättänyt tämän Kulak-sanan pois. Ja ainoastaan kahdella väitteellä se perusteli tuomiot, että Juila on nimenomaan tämä Ukkonen. Tältähän ei ole mitään järkeä tässä tuomarin päättelyssä, että ainoastaan kahdella asialla, ja ne on todistettavissa, minä en ole niin sanonut. Eikä videolla sanota niin. Ei esitetä väitettä, että Ukkonen on Juila. Mutta näin väärää on tämä oikeudenkäyttö tämän päivän Suomessa. Tämä tuomio näyttäytyy tietyn yhdistyksen jäsenten suojelulta. Tietyn yhdistyksen jäsenten suojelulta näyttäytyy tämä tuomio.
nyt se on uskottava, kun tuomio on luettu ja tosiasiat esitelty. Että Suomessakin voidaan tuomita näin syyttömät ankarin korvauksiin. Minä sanoisin niin, että onkohan tämä sahuri milloinkaan hankinut niin hyvästi nyt oikeusistumessa valehtelemalla. Ei tarvittu mitään muuta kuin keksittyjä valheita. Sekin on minun tiedossa, että nämä asianomistajat, myös tämä Ukkonen, olivat kokoontuneet käräjäpäivän aamuna huoltoasemalle sopimaan, että mitä, mitenkä kukin puhuu. Mutta ainakin tältä Ukkoselta on meni pasmat sekaisin, kun se tunnusi, että myöhänä ei ollutkaan sihteerinä. Niin kuin monet muut sanoivat, tai jättivät sanomatta, vaikka tiesivät tosiasian, että myöhänen ei ollut sihteerinä. Mutta nyt vielä muistutan, että jos menettä ensi kesänä sinne Tollomarkkinoille, tämä uusi nimi, tämä Tollomarkkinat, niin kysykää näitä järjestäjiltä, että paljonko sait sinä sitä valehtelusta. Minä myöhemmin esittelen ne liivit, että tämmöisiltä henkilöiltä, ketkä näitä liivejä kantavat, niin kysykää, että olitko sinä se nimenomaan siellä käräjillä ja paljonko sait sinä valehtelusta. Minä vielä korostan, että kaikki liivejä kantavat eivät ole epärehellisiä, eivätkö ole rahaa saaneet. Ja siellä on myös rehellisiäkin muutama varmaan. Mutta kaikki hyväksyvät tämän näiden käytöksen. Koska he eivät ole vielä lupista eronneet, niin sillä pitää kysyä, että olitko sinä ja paljonko sait. Niin katsotaan vastaako mä. Eiköhän tässä tullut jo aika paljon asiaa. Vielä mulle jää paljon tätä asiaa, että tämä sarja jatkuu. Elikkä Suomessa ei saa kaikki oikeutta. Se on nyt nähty. Tuomio näyttäytyy tämänkin Ukkosen osalta tuomarin tekemän virkavirheen seurauksena. Tuomarin vala unehtuna. Ei tähän voi muuta sanoa, kun on tuomarin vala unehtuna. Kiitoksia kovasti katselijoille ja kuuntelijoille ja seuraajille. Tämä on Ampujamanin totuuskanava. Voit halutessasi tilata kanavan. Ei maksa mitään. Vaan pääset tietämään totuuden tässäkin asiassa. Kiitos.